씻기 잡아라. 요 에메랄드 때문에 무스탁시 타운 기어이디 이멘탄 에스카 에바르마 다 칼시티 타바라 mä käytän täällä aina rakennusmateriaaleja, nimittäin tää on siis, tää näyttää aika hienolta. Jos mä rakennan jonkun talon, niin mä saatan käyttää tätä taas, kuten mä käytin siinä mun viime savessa. Että, niin. Mä voin hän pikkiä, kun se toi kohta kuolee. Mä hakkaan taas tätä tavaraa. Mä löydettiin joku luola, että katsotaan nyt tää luola myös. Joo, tää on luola, nimittäin luola sounds. Muut kasvaa, koska ne on pieni vielä. Kiitos. Takas beississä. Mä aion ne käyttää varmaan tohon asiaan nimeltä ämpäri. Oho, close grid. Tää ei droppaa näin. Mistä on? Kuoli. Ei nyt kuollut, mutta sanoin nyt vaan, että näytin siitä, että kuolee vaikka ei kuolema. Ei edes kuolema ollut lähelläkään. Tän loppuun tää saatelin vesi. Siihen loppuun, let's go. Saan mainata rauhassa. Tulee kuukausi. Tossa on vielä, no mä annan ton olla, koska se ei mua häiritä. Mä annan tähän mun torchin, koska miksei. Sitten otan tän koblin takas. Joo. Okay. Tätä koppleja, niin mä aion tänne hakkaa. Tässä on muuten varmaan toi... Ei, okay. Jep, näis. Tästä varmaan... Tää voi jättää pois. Mä tämänkin. Tästä sitten. Vesi. Ei. No vesi. Okei. Okay. Jep. Tää on. Mitä tää musta tavara on? Tasainen basaltti. Onko tää? Tiedän. Voi varmaan jotain, mutta en tiedä mitä. Okay. Mä oon mennyt parista. Mä otan vaikka... Noin. Tuolleen. Tää on saakelista kalsi. Siis mä en nyt tän videon aika
puhunut paljon mitään. Ehkä koska tää kiven hakkaaminen on vähän tylsää, mutta no. Kontenttia se on. Että joo. Onks täällä mitään? Eikö niitä on tää? Tää paikka. Tätä ei pysty oikein hakkaamaan. Se tuli jo mitään. Back in the hole. Kiitos. Ei olekaan tännekin torchiin. Vähän näkee, että missä kulkee. Mä teen vaikka jonkun ilmakuopan tänne. Haka. Mulla on tämmönen ilmakuppa täällä, että jos mä tahtin ilmakuppa. Toi oli kyllä aika lähellä tota, mistä mä tulin, mutta no. Pienestä. Täällä on mut aika pihjettä. Saatan tehdä tänne. Kiitos. Olen vammonen. Mä otan vähän näkää, että tulee regeni. Se videos muuten tulee aika pitkä, no. Kai mä editoin tätä täältä, en tiedä. No, mä otan vähän aikaa, että mä regenaan. Ja sit mä jatkan. Tää hommaa. Eiköhän nyt tarpeeksi. Eiköhän nyt tarpeeksi jo. Sitten back to the tutkimus. Tuolla on toi paikka. Täältä mä voin. Eikö täällä on? Se kirjoitan. Morhappi. Tässä on mitään joku tämmönen magma-blog juttu. Mun mielestä niissä saa, eiks niissä saa happia, jos niitten päällä rautsaa. Joo, tässä saa, en mä tiedä miksi, mutta ei tuke. Mutta ei kannata uncrouchaa, koska sitten käy huonoja asioita. Tuolla ei näy mitään. Mistä enää nyt saa? Mä menen vaikka tätä hiiriä hakkimaan. Kulkee. Nice. Mennään pari pakkia alemmas. Ihan sama, mua ei kiinnosta, vaikka mulla jää sinne yksi grass-blokki. Okei, älä nyt saa. Ja mitä? Miksi mä kuulen skeleton ääniä edelleenkin? Ja nyt mä vähän aikaa otan, että tää regenaa. Enkä vaan ihan vähän aikaa vaan otan siis sen kunnolla. Miksi mä kuulen koko ajan näitä saatiin skeleton ääniä? Onko se joku skeleton lähellä vai mitä? Katsotaan muuten hei, väärä nappi. Mun 24 ametisiä sirpaletta. Mulla on periaatteessa stäkki, kalsiittia. Mä hankin vähän lisää vielä kalsiittia. Koska no, voin. Tänne. Sitten hakataan tätä koalia. Vähän. Koal. Mini. Okei. Okay. Nice. Mä vittu syödä, että mä menen. Mä jatkaan.
menee tälle. Me ei varmaan takas tänne. Eiköhän mä en ole saanut tarpeeksi. Täältä mä sain varmaan joku 4 hiilipalikkaa, mutta no. Lähden se silti jotain. Mä täältä nää hiilet vaikka. Miksi mä teet tälleen? Siihen loppu ne. Mene sinne. Onks mulla enempää? No, sora kai. Käytän. Otan nyt vähän regen. Tulee vähän regeniin. Lisää. Niin. Se kohtaa. Mutta mä teen yhden nopean jutun tässä. Mulla on tää puhelin, jolla on kuva nyt latauksessa. Mä otan pois. Saakeli, koko ruut on kamera hei. Koko ruut on kamera, ens levaa. Katsotaan siinä, näkyy olla hyvä. Jop, näin. No niin, sit jatketaan. Elikkä näin. Nyt se ei toimi, koska tää on... Mitä pieni? Sinä mene. Mene nyt sarkeli, mä menetän hoppto. Happea. Minä en voi pysy hengittää täällä. Vihdoinkin. Close that off. Tommonen. Kaikki tämä. Vain. Onks tää nyt 4? Okei, 5 rautapalikan vuoksi. No kertaa vähän enemmän. 6, 7. No 7 rautapalikan. Tulee kestää 2 vuotta. Mä varmaan vaan jätän tän tähän, koska mua ei oikeastaan kiinnosta paljon. Onks tää siis niin paljon, kuten sanoin. Mä menen varmaan tänne takas. No, joo, mä katson. Close squid. Okei, okay. Menen tänne. Kulkee. Mä katsoo mitä täällä päin on. No ei oikeastaan mitään. Eli mä menen varmaan tänne takaisin. Tänne, mikä ikinä onkaan. Geoidi tai mikä ikinä onkaan. Tosta. Tuonne. Tässä päästä. Okei. Okei. Jop. Mä heitän tähän pari kobleen. Noin. Jep. Mä otan täältä vähän tätä lisää. Tuon vesi tulee taas tielle. Tuon vesi alkaa, mitä mä nyt teen. Blokki siihen. Kun siinä meni se pikki. Täällä pitäisi olla ihan saapelisti. Eikö niin kuin mä mainitsin, että pitäisi kaikki jo. Eli ei tää lokkaa sitten enää. Ei sit lokkaa enää. Sitä tavaraa ottaa. Eläis nyt kudua. Poika.
mennäs. Tuo nyt saa kesperi. Tuo pois. Sitten mä syön täs nopee. Miks täällä on saakelin vesi? Nais. Putosin tos äsken. Saakeli vettä. Siitä pois. Mä en sitä puhuta, niin mä en edes tiedä, mitä mä en täällä kalsiitilla tehdä. Siis, no, kaikista... No, se asia, mitä mä pääosin teen, niin on, että mä käytän tätä rakennuksessa, rakentamisessa. Että joo, joo, joo. Saakeli sitä kalsiittia. Täällä on ihan saakeli sitä kalsiittia. Ihan rutosti. Pistä. Tämä video on kyllä niin pitkä. Mä varmaan lopetan tän tähän. Mä varmaan jaan tän kahteen osaan. Todennäköisesti. No. Joo, mä sain tarpeeksi. Aika tarpeeksi. Yli 2 stäkkiä jo. Elikkä. Joo. Mä etkään varmaan tämän ekskavointia sosiaan vaiheessa. Mä yritän päästä takas tonne. Kun mä teen varmaan tälleen. Elikkä. Tätä kohtaa sen näin. Suokelityyppi. Ja katsotaan, miten tänne siis pitäisi mennä. Siitä. Mennä tohon. Mennä tästä vaikka tänne sitten. Siitä näin. Mä heitän vaikka nää tänne vielä. Näin ja näin ja näin. Eli tämä video oli siis periaatteessa tässä. Mä sain aika paljon tän videon, joka tehtiin, mutta varmaan jaan tän videon kahteen osaan, koska tää on siis niin saakelin pitkä. Mutta no joo. Jos katsoitte, jos haluatte nähdä lisää tällaisia videoita ja hei.